No Mikko Haapakoski, nyt on palattu Kanadan nuorten MM-kisoista. Minkälaiset fiilikset reissusta jäi? No sinänsä hyvät fiilikset, että jokainen pelaaja onnistui hyvin ja pystyttiin pelaamaan sillä omalla tasolla ja hyvin lähellähän se oli, että oltaisiin mitalisyrjässä oltu kiinni. Mutta kyllä siellä kovia joukkueita on ja etukäteen mä epäilinkin, että Ruotsi tulee olemaan aika kärjessä, että siinä meni kyllä veikkaus nappiin. Mutta kokonaisuutena mä oon niin sitä mieltä, että se oli hyvä suoritus Suomelle. Voin yhtyä samaan. Mennään tuohon turnaukseen vielä myöhemmin tarkemmin. Ja kuinka valmentajapuolella tuo turnaukseen tai tähän kauteen valmistautuminen, milloin turnauksen valmistautuminen on jo aloitettu? No kyllä se käytännössä alkoi jo helmikuun tai itse asiassa jo tammikuun puolella, kun Hilminen kysyi, että lähdenkö kaveriksi ja silloin olin vapautettuna työtehtävistä, niin oli aikaa kiertää ja katsoa pelejä ja mä seurasin aika paljon A-junioreiden pelejä ja jonkin verran myöskin Mestistä ja helmikuussa oli jo ensimmäinen kartoitusturnaus ja huhtikuussa oli toinen ja elokuussa käytiin Lake Placidissä tutustumassa vähän pienen kaukalon peliin ja sitten käytiin vielä Venäjällä mutka viikon reissu ja sitten oli turnaus tuolla Vaasassa ja sen jälkeen oli semmoinen 4 viikon rupeama valmistavinen leireineen tuossa joulukuussa ja ennen joulua täräytettiin Kanadaan ja vietettiin siellä vähän erilainen joulu ja kyllä se aika kova panostus on, että jos ajatellaan, että kaikilla kuitenkin on sitten myöskin toinen työnsä. No varsinkin nyt, kun olet ollut tässä Jokipoikien peräsimessä päävalmentajana, niin kuinka paljon se on tämän päävalmentamisen ohella vienyt aikaa sulta? No se elo syyskuu oli semmoinen hankala aika, että silloin koki, että olisi enemmän pitänyt olla joukkueen kanssa, että olisi pystytty pelaamaan enemmän harjoituspelejä ja sitä kautta olisi saatu sitä pelivalmiutta paremmaksi. Että kyllähän me varmastikin siinä jäätiin vähän jälkeen, mutta että oppi tuli siinäkin kantapään kautta. Mutta kyllähän tietysti kun taas joukkue alkoi pelaamaan kohtuullisen hyvällä tasolla tuossa marras-joulukuussa, niin kyllä hyvillä mielin pystyi sitten lähtemään reissuun, kun tiesi, että on hyvät apurit hoitaa hommaa eteenpäin. No vähän varastitkin tuossa, mulle on seuraavaa kysymystä, että mitä luulet, että kärsikö seurajoukkoja tästä ja minkä verran? No ainakin näiden pelien valossa niin ei kärsinyt yhtään, että Jone ja kumppanit on tehnyt kyllä loistavaa työtä täällä ja onhan se tietysti ollut joukkueellekin semmoinen kasvuhetki, että kun päävalmentaja ei ole paikalla ja silti pitää pelejä voittaa ja se vaatii jokaisessa pelissä paljon, on siellä päävalmentaja paikalla tai ei, niin mä uskon, että Jone on aika hyvin sitä vastuuta myöskin pelaajille antanut. Ja varmastikin semmoinen kokemus, että taas ollaan vahvempia. Että kyllä se vaatii erilaisia kokemuksia, että kasvetaan voittavaksi joukkueeksi.